maluta! No, ei jaksa kattoo sun naamaasi. Katso sun naamaas. Painu vittuun, saatan. Haista vittuun. Vitu mulkku. Mene säkin kotiin. Painu vittuun, saatan. Painu helvettiin. Jumalauta! Ei vittujen kevät! Ei vittu! Vai vittu, saa se polka, joo mulkku. Ei saa kotiin. Joo mulkku.
Dorka. Satana! Voi vittujen kevää! Ei saatana! Voi vittujen kevää! Voi saatana! Haista vittu! Thank you.
vittu. Thank you.